Yhden sanan tarina. Puhe vastavalmistuneelle. Ville ja Jusa. All right. Nyt Kun teillä alkaa uusi aika, elämässänne niin on hyvä, muistaa, että ei saa ikinä missään tapauksessa lähteä kännissä vanhan Toyotan. matkaan. Niin. Että Ei sitten käy, niin, että poliisi yhtyy mukaan leikkiin. pilluralliin. Ja Siksi että ei en oikein enää muista, sanomista mutta haista sinä paska. saatana Ryökele isäsi ei ansaitse tällaista.